Ajanhallinnan työkalut kiirekuriin. Ajanhallinnan työkalut kiirekuriin verkkovalmennuksessa käsitellään kiireen aiheuttamia haasteita ja annetaan niihin käytännön ratkaisuja. Poissaolot ja vaihtuvuus, pula osaavasta henkilöstöstä, kireälle mitoitetut työalueet kuormittavat henkilöstöä. Jaksamisesta on muodostunut rakenteellinen ongelma. Mistä kiire johtuu ja mitä kiireelle voi tehdä? Saat vastauksia, miten tehdä lisää aikaa ja keventää kuormitusta, niin henkistä kuin fyysistä. Tavoitteena on, että esihenkilönä, johtajana, yrittäjänä pystyt itse elämään kiireettömästi, auttamaan henkilöstöäsi ja näin saamaan lisää aikaa ja tehoja varsinaisen työn ja tehtävien tekemiseen.